Chapter 2, Sporting Opportunities for Young People with a Disability. Outcome. At the end of this chapter, you will have a good understanding of the different sporting opportunities open for young people with a disability. Ei ole yhtään oikeaa tapaa järjestää soveltavaa liikuntaa. Mä autan urheiluseuroja ottamaan mukaan erityisryhmiin kuuluvia liikkujia. Ja silloin toiminta voi olla niin, että se on kaikille avointa tai sitten niin, että toimintarajoitteisille liikkujille suunnattua erityisryhmätoimintaa. Vammaisten henkilöiden mukaantuloa seuratoimintaa voidaan helpottaa monin tavoin. Tärkeintä on oikea asenne. Inklusiiviseen eli kaikille avoimeen seuratoimintaan ovat kaikki liikkujat tervetulleita. Kaikille avoimessa seuratoiminnassa pystytään huomioimaan erilaiset liikkujien tarpeet sekä myös esteettömyysasiat. Kokkolan golfseura järjestää kaikille avoimia kokeiluiltoja, joihin myös vammaiset liikkujat pääsevät mukaan. Ja mikä tärkeintä, jokainen kokee sen, että kuuluu joukkoon. Kokeilijat saavat lainata välineitä ja kaikki toivotetaan tervetulleeksi. Tykkäsin tosi paljon. Tämä oli mukava, kun tämä oli niin kiva porukkaa. Oriveden ponnistuksen hiihtosankarit-ryhmä ovat kaikki lapset omasta hiihtotaidosta riippumatta tervetulleita. Onnistumisen eväintä takaa se, että siellä on hyvät ohjaajat, jotka osaa yksilöllisesti ohjata liikkujia ja myöskin kannustaa osallistumaan ihan yleiseen hiihtokouluryhmään. Ehkä se, kun saa hiihettä joku pitkä matka ja sitten se, kun hiihtäminen on silleen helppo laji, kun se ei ole kauhean monimutkainen ja siinä pääsee tosi helposti nopeasti. Paraurheilun joukkuelajeissa on yleensä käytössä erilaiset säännöt ja välineet, jotka on suunnattu vammaisille henkilöille ja siten poikkeavat vammattomien urheilulajeista. Aistisport on näkövammaisten oma urheiluseura. Siellä harrastetaan ja urheillaan maalipallossa, näkövammaiskiekossa ja näkövammaisjalkapallossa. Näkövammaisten jalkapallossa pelaa 5 pelaajaa, kenttäpelaajat on pelaa silmät peitettynä ja sitten maalivahti on aina näkevä. Kaverikaa taputetaan olalle ja fiilistellään, että hienoja suorituksia. Kun saa joku yhden laukauksenkin onnistuu, niin siitä tulee hyvä fiilis. Vammainen henkilö voi osallistua myös seuratoimintaan vapaaehtoisena, ohjaajana tai valmentajana tai yhtä lailla osallistua esimerkiksi hallitustoimintaan. Kaikille avoimeen seuratoimintaan pääsee jokainen liikkuja mukaan, ja liikkuja tuo lisäarvoa seuralle.